Toimitko piirustuksilla valmistettavien metallirakenteiden parissa? On tullut aika jättää metallialan toimitusketjun vanhat ja jäykät rakenteet taakse. NST, Nordic Supply Tool, on valmistavalle metalliteollisuudelle suunniteltu, moderni ja laadukas toimittajaketjualusta. Ostajille se tarjoaa helpon sekä luotettavan tavan löytää ja kilpailuttaa toimittajia. Alustalla ostajat määrittelevät projektinsa tarpeet pienimpiä yksityiskohtia myöten, löytävät ehdokkaista valikoimalla projektin vaatimuksiin vastaavan täsmätoimittajan, kommunikoivat toimittajien kanssa digitaalisesti, seuraavat toimittajien toimituskykyä sekä saavat tarjouksia oikeaan tarpeeseen reaaliaikaisesti. Toimittajille alusta tarjoaa digitaalisen myyntikanavan, jossa he saavat säännöllistä näkyvyyttä. Alustalla myyjät pystyvät markkinoimaan tarkasti erittelemään tarjoamansa suoraan ostajille ja päättäjille, myymään palveluitaan sekä tuotteitaan enemmän, vastaanottamaan tarjouspyyntöjä sekä saamaan reaaliaikaista näkyvyyttä yritykselleen ja halutessaan myös kapasiteetilleen. NST, Nordic Supply Toolin alustalla ostajan yksilöidyt tarpeet kohtaavat toimittajan yksilöivät kyvykkyydet tehokkaasti ja tarkoituksenmukaisesti ilman ajanhukkaa. Tuloksena tyytyväiset toimijat.